Ja tervetuloa taas tänne Steamin Neckfest demopelien pariin. Tässä on toinen peli, minkä mä katoin, että on mielenkiintoinen. Ai, musiikki jo lähti päälle. The Precinct, joka on vähän niin kuin... Me ollaan kai poliiseja, mutta mitä mä oon nähnyt jotain pelivideoita trailerista, niin näyttää, että se on vähän niin kuin GTA 2 tyylisen hengellä mennään, mutta... Tässä suositeltiin käyttää ohjainta, niin mehän käytetään ohjainta. Koska en tiedä pelistä paljon enempää, niin pidemmittä puheitta. Mennään ensitunnelmien pariin ja katsotaan millainen peli tämä on. Tai millainen pelistä tulee. No niin, siinä me ollaanko me nyt? Pre-alpha. Quality Gaming Presents. Vähän tulee GTA 2-viboja paremmalla grafiikoilla. Sitä aikoinaan pelasin. Welcome to Averno City. Averno City. Peaceful from here, but trust me, it's rotten to the bone. That's where we come in. Averno's finest. We swore an oath to protect this city, to look out for the citizens walking those streets below. There's bad guys, and there's good guys, and then there's us, all balancing on a knife edge. Pahat ja hyvät pojat ja me. No mitäs me ollaan? But it's a fight we're losing. Ollaanko me hyvä poliisi vai paha poliisi? Worse than that, we got targets on our backs, and every low-life punk and thug thinks they can take aim. Heck, a few of us might even deserve those targets. Not all of Averno's finest are that fine. We got our fair share of rot too. What good is an oath of honor if you got no honor to betray? But me, I believe in the badge. That chunk of metal means something. And hey, some days the good guys come out on top. But most days not so much. All the while the fight rages on. Ihan hauskan näköinen peli. Niin paljon, tai silleen, tätä maailmaa katsoo, että niin paljon on ollut sellaisia 3D, ei niinku ylhäältä olevia peliä, niin ehkä mukavaa vaihtelua. Katsotaan millainen tää on. The Precinct. Me ollaan ACPD, Police Department. And they remain at large. Chandler, Sayers, you're covering downtown. Keep them peeled. These guys are no joke. You got it, boss. All right, I know you're dying to get out there. Can't wait. But before you all charge into the blue, I want to introduce you to our newest tender lamb fresh out of the academy. Bah! Where's Bo Peep when you need her? Yeah, I could tell you where she was last night. This officer graduated from the academy at the top of his class. Yeah, that and 50 cents will get you a cup of coffee. And Nick Cordell Jr. What? No way. Will obviously have some big shoes to fill. Jesus, what the... Seriously? They assigned him here? Kowalski, if I may, I don't have to tell anyone in here about the late Chief Cordell, his stellar record, the respect you had for him, his untimely death. I especially don't have to tell Recruit Officer Cordell, who's lived with it every day of the last 5 years. But there is one thing I do want to remind you of. Every single one of you took an oath to protect this city. Kyllä. Suojelemme kaupunkia. Poliisin vala. I don't care what your last name is, who your daddy was, or who you hang out with on your day off. Our worth comes from what we do, not who we know. I want you to welcome Officer Cordell, but I'm not asking you to take it easy on him. On it. Or hard on him. Saaks mäkin joskus sun vuoroa? Kaikki puhuu vaan niin hirveänä. Like me. We're the ones out there making the hard choices. And those choices are what make us who we are. And Cordell, you're gonna have to learn the streets and the precinct the same way these mooks did. Are we clear? Yes, sir. Crystal, sir. Absolutely, sir. Thank you, officer. Kuka mä niinku oon? Watch Commander. Appreciated, Chief. Sergeant Kelly? Yeah, boss? The rook's with you. I pulled the last one. Why do you think I'm giving you this one? Because I did something in a past life? You did something. I'll alert the media. All right, squad. Let's get out there and make Averno City proud. Yes, ma'am. Time to pound pavement. Come on, Rook. Let's go for a drive. Okei, mä oon rookie. Aika hauskan näköinen.
Hei, nyt jotenkin heti alkuun pitää sanoa, että ihan hauska tunnelma. Tai siis tämmönen... Time to hit the streets. Voinko mä jutella sulle? Voi. Minnekä meidän pitää mennä? Ei, täällä on meidän poliisitoimisto. Juostaan, mä oon niin innokas. Pääseks mä töihin? Pääseks mä töihin? Mä oon aina halunnut olla poliisi. Miltäs mä näytän? Welcome to the ACPD, kid. Time for our first mission. Sustenance. But, you can drive. My hip's been acting up lately. Oh, and, don't worry about the Okei, mä ajan. They like to act tough, but that's just cause they don't have my natural good looks and winning personality. No niin, minne me mennään? Poliisi. Täällä on auto. Hei, terve kaveri. En voi koulutusjaksolla jutella randomille. Noniin. Oota, mä yritän päästä autoon, mutta on vähän vaikeeta vielä. I bet you learn all kinds of fancy driving at the academy, but for now, let's just take it slow and steady. Joo, tuuhan nyt. Job on your first day. Tuttu, minne mennään? Swing by the hot dog stand and Hey, check it out. There's heti- a parking bay there. Heti mennään hotdogkeja syömään. Hei, tätäkö tää poliisityö on? Hotdogkeja vaan syödä. Ei saaks mä saan sireenit. Hups, eikö tää on joku... Minkähän mä nyt laitan, en tiedä. No niin, kiire hotdogeille. Hotdogeille. Pääsekö mä tosta? No, ehkä mä en lähde vetelee pihojen läpi sentään mun eka päivä töissä, et ne ei varmaan tykkää. Chinatown. No niin. Täältä tullaan. Mitäs sitten? Mennäänkö me Good syömään? job, rookie. Time for some chow. Joo, hotdogeille me oikeesti mentiin. Eikö tää ollutkaan työtehtävä vielä? Tube steak. Breakfast of champions. How'd you take yours, kid? Mitäs mä otan? No en mä nyt... No, otetaan tolla samalla A mennä. maximalist. I can Kaikki respect that. vaan. What's the damage, Fareed? Leo, my friend, for you, no charge. Fareed, you old softy. You earn that tip every time, don't you? Breathe it in, kid. Best part of the day. Besides, you can't patrol on an empty stomach. You know, your old man liked his dogs too. Of course you do. We came up through the academy together. Took different paths when we got on the force, though. He wasn't gonna let anything get in his way. And me, well, let's just say, water finds its level, and my level is, Easy mode. easy mode. No niin. Hei, nyt tuli hälytys. Oh no, pankissa ryöstö ammuttu. Another beautiful moment ruined. Mitä mä tein? Well, that's what they're paying us for, right? Central, this is Unit 84, responding code 3. 484, be advised, suspects are heavily armed. Approach with caution. Okay, kid. Okei, kid. The real deal? This is it. Joo, mennään pankkiin. Tässä on oikein aika. Ei, ensimmäinen päivä ja joudun heti hommiin. Saako tässä ammuskella miten? Jos ne ampuu mua, niin onko nämä jenkkipoliiseja, että mä saan ampua heti niitä vai? Ei, Jenkeissä ne saa kyllä ampua ilman, että suais ammutaan, mutta Suomessa ei. No niin. Juostaan. Now remember, they get one warning. Okei, yksi varoitus. We take them down. Get ready. Police! Freeze! Drop your weapons! Morons! Doesn't look like they're gonna give us a choice. Light them up! Se toimii noin. Oh no. Aika vahvoja kavereita. Call for backup. No niin. Yksi on enää jäljellä. No niin. Eat this. Otinko mä paljon osumaan? Bookman in the
Nyt tuli uutisessa live-lähetys. Ja kyllä taidettiin olla jenkkipoliiseja, kun niin äkkiä tartuttiin pyssyihin. Ei ollut mitään, että tiputtakaa aseet. Oh no, nyt meidän pitää varmaan lähteä jahtaamaan. Mitäs mun pitää tehdä? Musta tuntuu, että tuo paku kulkee kovempaa kuin mun poliisiauto. Back up. Miten tää toimii? Select. Pitääks mun jotain esim... pyytää tossa niitä piikkimatteja vai miten tää toimii? Okei. Oho. Hei, ne tulikin ne backuppi. Ammu sitä! Ammu! Mitä voice over? Okei. No niin, nyt ei tarvinnut ampua, se antautui. Mä huusin. Tai en tiedä huusko tuo mun kaveri, mutta mitäs mun nyt pitää tehdä? Pitääks mun pidättää hänet? Mitäs mä hyppään pois? No niin. Yes, mä pidätin. No kiitos, kiitos. Olikin aika rankka, aika dramaattinen eka päivä. Ja mun auto on kyllä aika hyvä, kun meni vaan betoniporsan läpi ilman mitään osumaa. Lähetäänkö me nyt viemään hänet vankilaan? Aika lähellä poliisiasemaa ne kyllä ryöstön teki, rohkeita kavereita. Pakko sanoa. Sori, mut kun sä oot vähän eessä, kun poliisi yrittää parkkeerata parkkipaikkaa. Irtoisiko mun takapuskuri? Entäs sitten? Otat sä hänet vai? Otat näköjään. Let's go! Pitäisikö hänen maski ottaa pois? Tässä on myös escort optionsia. Noniin. Nytkö mä kuljetan häntä? No niin, joo. Tässä on... Meidän sanoa, tässä on teidän potilas. Kukas hän on? Craig Morton. Ainut, joka selvisi iskusta. Ja Nick Cordell allekirjoittaa. Ketä meidän pitää sitten mennä? Ai meidän pitää mennä tonne. Minnehän menee istumaan? Tonne, putkaa. Eikä hänen kassi kannattaisi ottaa pois hänen selästä, missä nuo rahat on näin vinkkinä vaan, mut no, mitä mä oon tuomitsemaan eka päivää töissä? Noniin. Mean Gene, what's today's major malfunction? Oh, the usual. Misfiled evidence, sloppy dockets, illegible handwriting, contaminated evidence. I'm surprised some of your friends here made it out of grade school. Cordell, meet Eugene, our evidence guy. Eugene Papadopoulos at your service. Terve, Eugene. You drive Eugene. my hip routine on you yet? Hey! Thought so. He doesn't tend to lift a finger unless there's a gun drawn or a chance he might get pizza. Anyway, my job's to know where everything is, which basically means tracking down whatever you humps misfile, mislabel, or otherwise misplace. We do our best. Oh, I'm well aware of this unit's, limitations. Anyway, when you collect any evidence, you come see me. Okay. Make sure it's safe. Kiitos You're a tiedosta. beast, Gene. Never change. Wasn't planning on it. All right, kid. You did good today. But that won't mean a fart in a windstorm tomorrow. Eka päivä, joka on ohi. See you in the morning. Unless I die in my sleep. God, that sounds pretty good, doesn't it? No niin, mitäs sitten? Pitää työvuoro lopettaa. Missä se deski on? Siellä. No mennäänpä lopettaa. Onks tää mun oma pöytä? Nice. Mulle on annettu jo oma pöytä.
Morning, Cordell. Ai, nyt on uusi aamu. En päässyt kotona edes käymään. Nukuinko mä täällä työpaikalla? Love you too, Kowalski. I know we dropped you right into the thick of it on your first day, but fundamentals are important too. What she means to say is that parking tickets are how the city pays the bills. Come on, Kelly, you know that isn't true. This city hasn't paid its bills in years. Regardless, today is gonna be about old-fashioned police work. You're gonna walk a beat and maybe straighten out a little bit of this bent old city. Check your handbook for the violations to look out for. Okei. Mistäs mä saan handbookin? Ai tosta. Mitäs täällä niinku pitäisi tutkia? Mitä nää niinku on? Nää on subwayta. Mikäs tuolla on? Autokorjaamo. Anteeksi, mutta mä en tiedä nyt mitä mun pitää täällä handbookilla tehdä. Ei, onks täällä? Pitääks mun mennä jollekin tänne? Current shift, no action. Okei. Introduction, joo. Crimes. Assault. Pitääks näistä joku valita? Policing, pursuit, interaction, other action. Okei. Wanna go catch some bad guys? Lähetään lisäpahiksi katsoa. Pakko sanoa kyllä, tää on vaikuttanut tähän mennessä aika hyvin tehdyltä peliltä. Ihan mielenkiintoiselta. Vähän erilaista mitä yleensä on pelannut. No niin, lähdetäänpä vähän pahiksia nappaamaan. Okei, 6 eri tollasta on. Enkä mä ruveen mikä sakkokaveriksi nyt. Tuliko musta joku pysäköintivalvoja? There are 6 different parking violations to look for. Blocking a hydrant, parking in the opposite direction of traffic, too close to a crossing or on the sidewalk. Oh, and of course, parking in the no parking zone. Oh, and don't forget expired parking meters. Just be sure a vehicle is parked illegally before issuing a ticket. You can't take it back. Here's one. Can you see what parking violation this bozo is committing? No en mä tiedä. Mikä tossa on muka vikana? Mistä mä tiedän? Samoin päin on... tää. Ei saa ton esteenä, joo. Good job. The handbook shows all the violations. Yeah. Come on, let's check some parking meters. Eka päivänä päästä pankkiryöstäjästä ja sitten me ruvetaan antaa sakkolippuja. Parking bays until the meter expires. When you inspect the meter, 0 minutes remaining means it is expired. Okay. It's worth checking the meters at bays that are in use. There's a lot of On people who aika. don't like to pay their dues these days. On aikaa. Tässä on ongelma. Mitäs mä sitten Is it teen? expired? Yes. Give him a ticket. Mä annan. Missäs tässä on se? Tuossa. Noin. Hey, you're getting the hang of this ticketing. Hei, sulla on vähän ongelmaa. Älä kävele pylvästä kohti. Mikä? Come across different crimes as you walk your beat. You could be issuing parking tickets 1 minute and chasing an armed thug the next. My advice, be prepared for anything. Okei, mä valmistaudun. Onks tuokin väärin pysäköity? Kadulla auto. Mä juoksen. Will you look at this? Write 'em up. On the sidewalk. You're a natural. Ja taas, mä oon luonnonlaajakkuus. Kiitos. Mut Let's scary mä en kyllä odottanut, että kun mä hain poliisivoimia, että musta tulee mikään parkkipirkko, mutta... Got eyes on a vandal. Go handle it, kid. Hei, vandaali. Okei, eli mua ei pidä käyttää väkivaltaa. Mitäs mä teen tässä niinku? Mikä on support options? Ei saa tehdä grafiitteja. So. Fine, and let's get out of here. So. Onko tässä mitä? Ai mun pitää vaan hänelle sakko antaa. Okei, no annetaan sakko. Mitäs mä olisin pidättänyt hänet? Tai mitäs mä olisin ampunut hänet? We should check for any more spray can bandits nearby. No tutkitaan. Graffiti is a type of vandalism, and only warrants a fine. Picasso there surrendered as soon as he saw us. So we didn't need to arrest him.
That said, some criminals like to try their luck. They might throw a few punches, or they might take off. Both of those are arrestable offenses. Even if the initial crime only warrants a fine, once a perp commits an arrestable crime, you gotta make the arrest. Ei, siellä on hän tekee selkeästi jotain pahaa. Tekeekö hän? Hän meinaa olla graffiti. Vandal at work in my patrol sector. Dispatch to 84. Message received. Hei. Mitä? Got a wild one here. Try to restrain him. Miten tällä lyödään? Stop there. Halt. Hei, nyt mä en oikein tiennyt miten mä löin. Meni ohi. Sori. Sut ainakin varmaan pitää pidättää. Koska sä hyökkäsit poliisin kimppuun. Call an escort unit to take our suspect to the precinct. Okei, mitäs sitten? Pitää... Joo, koko ajan sanoi, että pitää opasta katsoa, mutta ei me mitään opasta tarvii. No options. Miten mä voin kutsua jotain? Hei, mulla on stankanikin. Pitääkö mun tossa jotenkin tehdä? Tosta. Joo. Noin. Sinnekö me se vaan jätettiin? Eikö me pitäisi ottaa, että poliisi tulee eka? Hän pystyy juoksemaan tossa. Tuutteko te hoitaa hänet? Pitääkö mun vamputtaa tota kaveria? No niin. Mitä voice order? Kelle mä nyt huutelen? Kelle me nyt huudellaan? Mitä täällä tapahtuu? Onks tuolla jotain? Tuolla on poliisiasema. Minnekäs sinä lähet? Pitääks mun tää ajaa? Ajaa ei. Minnekä mun pitää mennä? Ai täällä on joku kaveri. No oisitte heti sanonut. No niin. Sut on pidätetty poliisin nimissä. Mitäs tälle pitää tehdä? Pidätetäänkö tää? Might as well escort this brain box ourselves. Pääsikö mä tästä ovesta? Olisiko tää nopeampi? No niin, täällä tulee vandaali. Vandaali tänne sisään. Minnekäs mä vien hänet? Sori, nyt sä näet meidän sisätilat, mutta ei mahda mitään. Hups. Mä vahingossa irrotin hänet. Tuuhan tänne. Vankilaan siitä. Joy Car. Vandalismi. Ja allekirjoitus. Yes. Ja sitten taas päivä on pulkassa. Mennään omalle pöydälle. No niin. Se oli hieno päivä. Mä mietin, että tässä voisi olla tämän pelin ensitunnelmat. Kun päästiin jo aika monta. Päästiin sakkoja antaa, pankkiryöstö estää ja vähän vandaaleja pidätellä. Mutta tää peli vaikutti mun mielestä ihan kivalta. Et pitää miettiä, kun tää julkaistaan kokonaan, että rupeeko mä tätä pelaa vai en, mutta katsotaan. No käydäänkö me vielä pomon luona? Käydään vielä pomon luona. Even here in the shop. This is not for general consumption. Got it. Ah, Cordell, come in. I want you to meet Detectives Lee and Ai te etsiviä. Pääseekö mäkin estiväksi? Heard about your baptism by fire at the bank the other day. Yeah, log 200 more like that and you'll be a real Averno cop. I don't know, look at him. I think he's got it in his bones. It's good to meet you, Cordell. Your pop was one of my heroes. Ai mun isäkin oli poliisi. So, Cordell, it seems your work at the bank the other day turned up a promising lead. Kiitos. We discovered a print on a dropped weapon. It matched someone who wasn't even at the scene. A Mr. Michael McKenzie, rich guy, lives in a mansion on the north side. Tactical paid him a visit a few minutes ago, but it seems he was tipped off. Okei, sormenjälkiä He sped off out the back. We're scrambling an aerial unit to track the vehicle now.
Excuse me, sir. Bird is fueled, ready for wheels up in 2. Martinez, this is Officer Cordell. He'll be with you on this operation. A rookie, sir? Is this the right time for... It's the right time for Älä minua rukiksi sanoa. Right, officer. Yes, sir. See you up top, Cordell. We gotta move. I authorized you on this mission because I was impressed by your performance at the bank, Cordell. Kiitos, kiitos. Nyt me skipataan tämä ja tähän lopputunnelmaamme päätämme tämän. Vaikka jännittävä tehtävä olisi edessä, mutta... Vai pitäisikö meidän mennä helikopterilla lopettaa päätös? Se on näyttävä lopetus tälle jaksolle. Kun päästään lentämään. Mä en tiedä missä vaiheessa mä oon opetellut helikopteriin lentää, mutta ei kai se haittaa. Noniin. Ja tässä noustaan taivaalle. Ja kiitämme tästä ja nähdään ensi kerralla jonkun pelin parissa. Katsotaan mitä tulee seuraavaksi. Mutta tälle pelille mä annan mahdollisen suosituksen. Elikkä se on nyt. Moi moi!